Morjesta, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran videolle. Tänä päivänä Route 66 demoversio. Tätä peliä on odottanut jonkun aikaa ja nyt päästään tosiaan kokeilemaan, minkämoinen peli on map 1. Eli siis onko tässä jotain eri mappeja vai onko tää vain niinku... Mä ajattelin, että mitä helvetti musta ruutu. Your goal is drive all the way from start to finish. Oho. On the way you have to earn money so that you have something to live. On in the process travel and that you have money for fuel and upgrade your car. Various random events will be waiting for you. Okei. Elikkä pitää saada rahaa, että saa reissun tehtyä ja sun muuta. Mitäs, tuossa on joku tehtävälista ilmeisesti. Jesus, kun on nappuloita. Drop part, interaction, growth, zoom, flashlight, inventory, binoculars ja sprintti. Mutta nyt pick up flashlight on ensimmäinen. Joo, okei. Sitten binoculars, eli kiikarit. Hei, raha. Lääkkeitä. Kiivi. Tätähän pystyy ottaa vaikka ja mitä. Juise. Money. Proteiinipaari. Ai toi proteiinipaarikin oli joku juttu, mikä piti ottaa. Okei, sieltä vähän noita. Pääseekö uuniin katsomaan? Ei. Mitäs täältä löytyy? Jotain ruokaa. Sardiineja ja... limua. Ai toi limuki oli tommonen, mikä piti ottaa. Tai en mä tiedä, oliko se limu, se oli tölkki. Kai se oli. Soodakän, joo, oli se limua. Sitten, mitäs täällä on? Kaikennäköisiä työkaluja, millekään. Siis minkä takia nämä mestat on aina tässä satana sikasia? Asuuks tää äijä täällä oikeesti? Tai onko se asunut täällä? Ei ihmekä, että huvittaa vähän lähtiä johonkin, jos tällaisen satana lääväs asuu. Okei. Niin, mitä mun piti vielä etsiä? Ne kiikarit. Mistäs mä ne... Tuoshan ne on. No niin. Ja sitten pick up batteries. Ahaa, mission complete. Cookie. Medicine. Ja mikäs me lääkkeitä tarvitaan? Näin paljon lääkkeitä. Televisiokin on ruostunut. Mielenkiintoisia ratkaisuja. Ruosteinen televisio. Luultavasti rautaa. Tai jotain. Assembly all the necessary parts to be able to go on your journey. Aha, Mustangki. Mustang. Olipas niinku pienen näköinen auto tähän ukkoon verrattuna. Ei se mitään haittaa. Se on semmoinen kuin se on. Okei, okay. Rengas. Toinen rengas. Näitäkö ei tarvitse millään sitten niinku kiristellä eikä mitään? Ei vissi. Power steering pump. Okei. Mikä vittu tuossa räpsyttää? Auringonvalo vissi. Hyvin ärsyttävä. Batteri. Mun mielestä tällaista ei välttämättä tarttis olla, koska ei tää nyt oo sillain niin kuin... Tää on niin köpäisesti tehty tää auton korjaaminen tähän, tai tää osien laitto, jotta mun mielestä tää ei olisi ihan välttämättä tarvinnut ollenkaan tämmöstä. Fuel filter tuossa. Airfiltteri. Sinne. Sitten mitäs muuta? Siellä oli vielä niitä, että... Oho! Mihinkä tämä auto lähti? Osui jo seinähän. Fan. Mistä se pudotti sen osan tosta? Koska multa mun mielestä jäähdytin vielä puuttu. Mä en jäähdytintä ollut vielä laittanut. Mut sitten niinku esimerkiksi tänne... Se on vain kuulero 100%. Ei pysty niinku siis... Sinne ei tarvitse lisätä nesteitä. Erikoista. No, ei se mitään haittaa.
Sitten vielä beltit. Mä uskon, että sitten rupeaa olemaan Mustang niin kuin ikään kuin siinä mallissa, että voidaan varmaan lähteä. Belt ykkönen ja belt kakkonen. Tuolta, olisiko se siinä? Haha! Drive to the gas station. Okei. Okay. Onpas hiljainen tyhjä käyntä tässä. Säätäs... Sai tätä joku radion päälle. Mihinkäs me lähdetään? Tuolla vissiin menee tie. Wow, okei. Okay. Niinhän se on huoltoasema varmaan tuolla päin jossain, koska tuolla on tuolla yläpuolella tuolla paikkapaikassa on jotain. Ei sitä ketään tuu, koska ennen mikä on tullut. Älä vaan. Ai ai, get your kicks on route 66. Ja niin kuin se on niin kuin mielenkiintoisen asian tässä itselle, että kun mä oon itse ajanut Routa 66 vuonna 2013, niin se, että onko täällä yhtään niitä semmosia mestoja ja paikkoja, missä itse on käynyt. Okei, tuolla on ilmeisesti huoltoasema. Mission complete. Refuel your car. Aha. No tankata. You discovered gas station. Autolla ajaminen on kyllä melkoinen harrastus. Hei, mitäs leidit? Näette, mulla on uusi Mustang. Okei. Okay. Otetaan siitä notsle ja fuelataan. Paljonko tänne laitetaan? Mistä mä pääsen laittamaan tätä? Tank full. Your money 250. Siis onks mulla niinku... Price. Siis mä nyt paan ton verran. Mä en oikein... Mun täytyy sanoa, tota mä en oikein nyt ymmärtänyt. Miten... Mistä mä näen, onko mulla rahaa? Ei mitään tietoa. Aha! Täällähän soi intiaani asemalla, kuulkaa musiikin illuja. Huh. Mitäs täällä kaikkia on? Täällä on kaikkia syötävää. Se on tyhjä se kaappi, mutta siinä sä lumpailet sitä. Okei. Okay. If you want to make some money, look for bullet imports and do small jobs. Some jobs will require more effort, but the reward will be conserved with the work done. Okei, okay, missä, onks täällä joku bullet import johonkin? Vittu, toi musiikki huutaa niluja, että... No ei se kauas kuulu. Mut tuolla äijällä on jotain asiaa. Good morning. Get this cargo for me, I will reward your handsome. Okei. Okay. No, otetaan tästä ja... Meniköhän se nyt tonne... Onks se... Joo, nyt se on ilmeisesti tuolla tankissa. Pystyykö täällä huoltoasemalla tekemään niinku mitään muuta? Tässä on search mask. What? No, otitko sieltä mitään? Craft. Pystyy tässä niinku... Tässä pystyy siis jotain autoja niinku kattoon tuolta. Sitten niistä pystyy craftaamaan kuin jotain. Tää on erikoista. Okei. Okay. Mä en ole varma, että löytyykö sieltä jotain vai ei. Eikö siis, tuollahan mulla näkyy tuolla alakulmassa näköjään. Nyt mulla on 15 jotain scrappia.
keppiä ja 95 dollaria rahaa ja taskulamppu. Pääseekö tuonne torniin? Hyppääks tää hyppää? Ei. Se on vaan torni. Ja sillä siisti. Okei, sit lähdetään Mustangilla jatkamaan matkaa. Kyllä kova täällä. Onko se tähän suuntaan sitten varmaan? Mutta on hieno Mustang. Hieno on Mustang joka tapauksessa. Nyt kun ei tässä kerkeä katsomaan maisemiakaan yhtään. Tai kerkeä vähän. Mutta hyvin huonosti. Ui. Oho. Meinas lähteä vähän piirtämään. Hei, tuolla tulee jotain tuolla edessäpäin. Mitähän mä painan? Nukkuuko tää ukko hetken? No ei vittu kyllä hajonnu! V-Belt One Broken. Come on! No, ei tällä paskalla pitkälle päässä. Voi vittu. Kuinka sattukaa, että justiin tähän talon työ. Täältä varmaan saadaan sitten uusi V-peltti. Vai pitääkö se kraftata jotenkin se peltti? En tiedä. Katsotaan, kuinka se menee. Traps and dangers. No niin. Abandoned locations are full of surprises. One of the nicknames is the traps. Place it on the ground. So be careful and disarm them slowly. Aha. No niin. Kuulostaa suunnitelmalta. You discovered ruined houses. Ensimmäisenä katsotaan täältä, mitä täältä löytyy. Löytyisikö täältä pelkkää scrappia ja paskaa vaan löytyy. Aha, okei. Okei. Mitä löytyy ruined housesista? 2137. Otetaan nyt kivet siitä joukkoon, koskaan ei tiedä, jos tarvitaan kiviä. Ja pattereita. Mihinkä helvettiä näitä pattereita tarvitaan? Sitä mä ihmettelen. Taskulampuun vai? Vai mihinkä? Package. Mikä package toi on? Mikä on package? Lost choice pack. The campers are... Aha. Siitä vähän scrappia. Täällä on näin panopatja, saa vetää aavikolla kaveria periseeseen. Okei. Sitten seuraavaan mökkiin. Hei, täälläkin on tällainen autoraato. En mä tosi tiedä, kannattaa tätä scrappia nyt tässä demossa kerätä niin kuin, tällainen niin kuin ihan hullun. Jotta onks tää... Ai! Täällä Abandoned Housella kuitenkin niinku tule palaa selvää. Mä ajattelin, että mikä helvetin rapina toi oli. No niin, mitäs herkkua täällä on? Mania! Nice. Shaker. Safe. Hei, onks se koodi? 2137. Gold pack! No, enköhän mä voisin vaikka tuon tosta syödä tän sardiini, jotta saa tuolla sen kultapussin. Mitä? No space. Ai, se on vissiin vähän isompi tavara.
No, järjestellään. Can be store a large amount of money. Aa, siis ei siellä edes ollut. Ai, jaa. En mä nyt viitti syötävälläkään tuota täyttää tuota. Hä? Pensagangsteri. Sitten tämä viimeinen, mutta pitäisi löytää ihan oikeastikin se. Ai, pitää mennä kyykkyyn. Pitäisi löytää oikeastikin se V-beltti. Jos täältä nyt semmoista voi löytyä, en minä tiedä. Mä luulisin, että se on vähän niinku tarkoitettu, että se löytyy täältä, koska mä en kyllä tiedä, mitä näillä kivillä tehdään. Kai niillä jotain voi viskua. Aha! En mä kyllä löytänyt sitä V-pelttiä mistään, mutta ehkä mä löysinkin. Okei. Mutta kuinka toi bensakanisterin kanssa? You are already holding part. No, selvä. Viedähän nyt eikä tämä sitten paikalle. Mä haen ton bensakanisterin tuolta, koska mä luulen, että sillä voi olla jotakin tekemistä. Mutta täytyy sanoa, että aika heikko oli kyllä Mustangin peltti, kun se saman tien vittu vajaa 2 kilometriä päästiin ajamaan, niin heti on vittu remmi poikki. Paska auto. Okei. Nytkö tää pitäisi taas toimia? Jumalauta ja heti käyntihin ja aivan hulluna. Ja mennään tuonne tuota niin. Nyt sitten ja haetahan se kanisterin joukko. Onko mulla edes tilaa tuolla autossa? En minä tiedä. Oohan täällä tilaa. Pannaan toi, nää kaikki isokkaammat tänne. Ja näitä vitun kiviä. Mä en tiedä, mitä varten mä kerään kiviä. Jotenkin tuntuu nyt vähän oudolta. Pattereita ja kiviä. Ukolla on vittu niin paljon kaikkia. No joo, noi. Sitten jatketaan matkaa. Elikkä mihinkäs me sitten mennään? Lähdetään jatkamaan tuonne. Tossahan se tie meneekin. Oi. Jaa, siinä tuleekin joku rakennus saman tien vastahan. Replace the V-belt and keep going. Mä oon jo menossa. You discovered dive bar. Okei. The enemy. Bye. Vittu pillereitä. Makeeta. Whisky. Saanko tällä laulaa karaokea? Okei. Tästä tulee hyvä fiilis. Swap and trading. Aha. Okei. If someone can look after my family, I need to lay down and rest. Mikäs tämä on? Drive to the next destination. Ai, täällä pystyy pelaamaan. Okei. Okay. Mä olen melko varma, että mä keksin sen, missä se on. Ha-ha! Okei. Kontinueta vaan. Joo, otetaan nyt vieläkin. Tässä on vähän sellainen varmaan hänen kusetuksen meininki lopuksi. Okei. Okei, mä varmaan voitin jo aika paljon rahaa. 490 on fyffeä. Out of order. Good morning. Good morning! Okei. Okay. Become champion of New Mexico. Become champion of Arizona. Became champion of Missouri. Dart championi. Oh, helppo homma, hei. Paljonko mun täällä saada pointsia? We're still there more than 10 years later. Is it worth it? I can't say.
when the day is done. Well, I'm not laying. Tää on kyllä ihan kamala heittää, ei tässä ole niinku mitään tekemistä tähtäämisen kanssa. Tää on yhtä paha kuin toi. Otana. Montako? Kolme darttia vielä. Heität 20, niin saat 10 pistettä. Jokaisella heitolla saa 10 pistettä. Selvä. Hyvät musat on. Toivottavasti ei mene mainostulot. Okei, mitä? Open Store. Ai, tälle pystyisi myymään näitä kamoja. Good morning. Accept mission. People from the camp are waiting for the delivery of the Jewish. Unfortunately, the truck carrying cargo was attacked and the delivery was stolen. Find all stolen packages and deliver them to the people in the camp. Okay. I don't have package. Hei, mut mulla on siellä autossa. Ei kookki. Ei, kun mulla on tossa. Mullahan oli niitä juisepakettia tossa. Mut mun tää löytää 10. Okei. Täällähän on jumalata tekemistä koko aika. Eihän tätä pääse ikinä ajamaan niinku loppuun. Nyt kato, että sit ajanut kolarin täällä. Okei. Troubled woman, accept mission. My car is broken, can you help me? You will find the necessary parts in at the junkyard. Just be careful because there are shady types hanging around there. Okei. Okay. 20 scrappia. No mullahan on niitä scrappeja kuule. Kuulkaa tässä niin, että tuntuu. Minähän kuule korjaan sen yhtäkkiä, että heilahtaa vai? Joo. Noin vaan. Siinä kuule on auto korjattuna. Thank you. No niin. Yhden tehtävän ainakin on saatu tehtyä. Ai saatana. Ai, muscle. Hieno niminen vekotin. Muscle. Okei, jatketaan matkaa. Put delivery in the car trunk and deliver in the bartender. Siis me joudun lähteä takaisin sinne kapakalle, koska mulla oli se piti viedä se ensimmäinen, mutta kun se ei, ja sitten jännän syystä ei näyttänyt, no voi vittu. No, ei se mitään, mennään sinne kapakalle nyt takaisin, ei sinne pitkä matka ole. Mutta mä pelkään, että koska musta leiboo. Mä olen leiboi, liukas leiboi. Säihkyvä leiboi. Kokkuus tärty. Tuota löytyy vittu akku. Ai, täällä Johnny Cashin tekelle soi. Olvanansa Johnny Cash. Kuinka se ottaa tämän? Näin. Okei. Vittu kun kantaa hölmösti tätä laatikkoa. Mulla on jotain laatikkoa hei. Katohan. Hoho! Se piti viedä tuohon. Okei. Drive the next destination. Pitää ottaa se akku tuolta, koskaan ei voi tietää. Jos tästä vaikka leipoo akku seuraavaksi. Mulla on vähän semmonen tunne, että jos täytyy katsoa sitä scrappia tosta. Mutta en mä jaksa nyt mitään scrappia etsiä. Onko tässä olemassa mitään karttaa?
Eli ilmeisesti tämän mutkan takana on pian jotakin. Sieltä löytyy varmaankin meidän seuraava paikka. Rest in Roadside Motel. Siis onhan tää nyt ihan sellainen omalla tavallaan hieno. Help me and earn some money. In the northwest you will find an abandoned church. My friend is being held there against his will. I'd help him myself, but I'm not fighting type. Okay. No, mä voin välttää sun autoista tässä tutkia samalla. Ottaa täältä vähän osia. Jos ei haittaa. Mitäs restin bitchfaceja täällä on? Tuosta löytyy Jerga. Tääpä ottaa ja tankata. Musaleus siitä. Joo, tankkaa vaan. Ah, mitä tapahtuu? Mikä se kannu meni? Ilmeisesti se meni johonkin. Täältäkin löytyy yksi package. No ne. Mitäs, onko täällä niinku meikäläisen tarkoitus sitten nukkua? Koska mun piti ottaa täältä. You will be hungry after taking a nap. Joo, okei. Okay. Mission complete. Onko tää rikki jostakin? Find oil for your car. Vittu, et oo tosissas. Onko se tuolla se kirkko? Oh. Tai sinne johonkin mun piti mennä. Vetämään jotain turpahan. Kai sitä voi heitellä kivillä niinku. No rock. No rock, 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 rock. Okei, mikäs paikka tää on? Täällä on jotain kämppereitä. Olisiko kämppereillä huilea? Kämppereillä on kanssa täällä niin paljon kaikennäköistä tehtävää, jotta... Ei tosikaan. Katokaa, siellähän pönnöttää huilepönttö. Thanks. You don't have all shipments. Mä purkaan nää auto tässä samalla vittu romuksi. Joo. Ai, tässäkin pystyisi niinku nukkumaan, jos haluaa. Battereita on taas tyrkyllä niin, että tuntuu. Ja radio. Ah, sitä ei pystynyt muuta kuin inspektaamaan tätä radioa. Food jar. No joo. Mutta oliko näillä ei ole vissiin mitään tehtävää. Tyrkyllä näillä. Sprang! Ei toimi. Näillä on vaan toi return package, jota nuolle saa antaa noita packagea takaisin, mutta nyt on löydetty autohon öljyä. Sitten lähdetään sinne kirkolle ja vedetään ilmeisesti jotakin turpaan jollain, en tiedä vielä millä. Mutta varmaan tulee sitten nähtäväksi. Mutta se on aivan hyvä, että niinku siis me tarvitaan nyt öljyä siihen Mustangiin, mutta me ei ole koskaan alettu siihen esimerkiksi jäähdytin nestettäkään. Mutta öljyt on kuitenkin ihan hyvä laittaa, jotta... No niin, kuinka tämä öljytääntymä, mitä vittua tälle moottorille on tapahtunut? Okei, hienoa. Nyt sä taas puhutta Dart Championshipia. Toi tehtävähomma on vähän niinku... Mä en oikein tiedä, onko se vähän niinku... Sekasin jumista jotakin muuta vastaavaa. Se on vähän semmonen outo.
Soipa pikkuisen lujaa nämä musiikit täällä on. Tää laittaa oikeesti hiljempaa, vittu kuule mitään. Kauhee huuto. Katsokaa, täältä löytyy yksi Packitsi, Skebaa. Mitäs jääpä siinä roskiksen? Soodakäni. Näihin ei pääse mihinkään sisälle. Kirves. Sitä pystyy vain inspektaamaan. Laitetaan tuolta tavaraa. Keittolevy. Mutta kun mä mielestäni näin sen kirkon, että se kirkko oli jossain niinku tuolla suunnalla, niin mitä melkein sinne, hei. Good morning. There has been power failure. We are unable to work. Can you help us? No radiotella ainakin soi. Okei, restore power to the tower. Nää tämmönen tauon sitten. Mut siis tosi paljon on niinku sisältöä demoa. Tämähän niinku saa niinku semmosen, että siis kyllä mun mielestä jos tää pelin hinta ei mikään aivan päätä huimaava ole, niin tämmöstä ihan niinku siis varmastikin ihan ostettavan tuntuinen peli on. Mut se kirkko. It has to be that one. Okei, sit lähdetään. No niin, täälläkö jotakin miestä pidetään niinku ilmaisen tahtoa. Nyt tulee turpakäräjät. Mä en kyllä tiedä mistä tää lyö tai mitään sellaista. Aha! Täällähän on oikein nyt tehty, kuulkaa, laitettu kahdet karhuraudat. Kyllä nyt on ansa. Okei. No lockpick, voi vittu. Ota rahaa. Ei ole mitään rahaa. Lockpick. Tämä on vähän suurempi lockpick. Okei. Good morning. Good morning. Okei. Use mouse. Okei. Löikö se mua? En tiedä, mitä tapahtuu. No täällä ei vissiin enempää ole mitään täällä kirkossa. Se oli omituinen. Pystyyköhän tota täskilistaa jotenkin niinkun... Onko olemassa mitään semmoista... Niin varmaan tosta Jiistä journal. Niin täällähän on jumalauta... Open the gate. Mä en ikinä tehnyt sitä. Mä oon kuitenkin tota niin päästänyt sen pois, mutta mä en oo koskaan sitä sitten active quest, mutta mullahan on se niin kuin sekin aktiivisena se että mun tässä mikä se nyt oli? Ne virrat palauttaa tänne jonnekin. Ai, katokaas, mun pitää syödä. Tuo ei ole ollut, täytyy sanoa, että ei ole ollut mitenkään niin kuin... Kuinka sen syö tuosta? Ei ole ollut tämä survival-reitti tässä mitenkään kauhean isossa osassa tätä pelaamista. Jotta aika lailla on saanut vetää niin kuin... Ja no nyt se taitaa sitten olla isossa osassa, koska näistä ei niin kuin mistään ei täyty tuo maha niin kuin
juuri millään lailla. Itse asiassa ei täyty millään tavalla. Niin, nyt rupii olemaan skräppiä niin paljon, että vaikka jos joku auto nyt hajuaa. Tämäkin on hauska, että mä pystyn korjaamaan jonkun muun auton noilla skräpeillä, mutta sitten jos mun omasta autosta hajoo, niin sitten mä en pysty korjaamaan. Tuollahan olisi joku talo, käydään siellä. Eikö se ollut tämän tien varressa? On. Jos sitä löytyy sieltä kirottuja packagea. Jumalauta, tää on poliisi. Miksi poliisin kohdalla lähti tämmönen musiikki soimaan? Kaikki otetaan. Enpä tiedä tuota safein koodia. Door is locked. Siisti pönttö, varmaan tosi kivaa sulla siellä. Vanha toimistopöytä. Erikoinen jenkkilän rekisteri. Ai vittu. USA. Eurokilpi. Jumalauta. No, siinä nyt ei ollut poliisitalolla oikein mitään tekemistä, jotta poliisikämppä oli nyt vähän semmonen haestanvitun homma tossa, että ihan mielenkiinnosta täytyy kysyä, että mitä hipit yleensä tekee työksensä. Se on kans vähän semmonen, okei, package, kanisteri, äkkiä tankataan. Aha, en tiedä yhtään paljonko sinne meni polttoainetta. Jaha. Mä voisin vaikka tulla näistä tikapulta pois, jos vain pääsisin. Okei, okay, open. Fatal error. Ai vittu. Joo, okei. Okay. Okei, okay, mä heräsin tästä. Nyt mä en tiedä, mitä täällä niinku tapahtuu. Fatal erroria tuli ja kaikennäköistä erroria ja sun muuta, kun lähti henki. Mä koitan, jos mä saan niillä kivillä tuota niin ammuttua niitä sulakkeita tai jotain sellaista. En minä tiedä vittu, miten tää pitäisi toimia. Tankataan tosta. Tää rupesi niinku jännästi niinku jopa lakaamaankin tää peli vähän. Tai sillä en tiedä, mitä vittua tapahtuu. Meni vähän omituisesti nyt tää homma, mutta ei sen nyt ole niin merkitystä. Okei. Okay. Aha. Näkeeköhän tästä mistään niinku... Paljonko tällä äijällä on niinku... Mikä toi on? Onks toi niinku energia? Pitääkö mun vetää medisinejä? Siis... Siis aika erikoinen, siis tällä äijällä on mennyt niin kuin energiaa, eikä ruokaa. Siis mä luulen, että tuo oli vatsalaukukuva, mutta tuo onkin vissiin sydämen kuva. No näin.
Nyt on palautettu virrat. Ja, mitäs nyt tapahtuu? Niin vittu. Okei, load save. Kokeillaanpa nyt, nyt me ollaan jossain taas. Mutta en tiedä yhtään missä. Aha. Try again. Siis mitä vittua oikeesti? Lord. Nytkö tää jäi tällaisiin tikapuuhelvettiin sitten? Ah, moro. Arvakkaan, minkä mä menin. Mä menin maan alle jonnekin. Mä olen maan alla jossain ja se mun auto on jossain. Se on tuolla suunnassa helvetin kaukana. Joo, en tiedä. Ukko vähän pomppaa nyt sellaisiin paikkoihin, että mä en tiedä pääsenkö mä tonne ikinä. Vedän vähän medisiniä siitä nyt, niin jaksat juosta. Koska meillä on tästä aika pieni juoksumatka tota niin autolla. Siis vittu, ihan oikeasti, ihan mielenkiinnosta. Haluan tietää, mihin se auto on. Jotta niinku, häh? Ja miksi mä putosin johonkin tommoseen aivan ihme paikkaan, missä ei oo mitään? Mulla on kaksi vaihtoehtoa. Joko mä otan niistä tikapuista nopeasti kiinni, kun se ukko on putoamas. Ja sitten kun mä otan niistä tikapuista kiinni, niin sitten se tulee johonkin tällaiseen paikkaan, jossa on johonkin aivan emon vitu kauas kaikesta. Okei, pitää muistaa, tää on demo. Tää on demo. Ei saa hiiltyä. Kyllä mä luulen nyt, että meikäläinen kiittää tässä kohtaa. Kiitokset, että olitte mukana tsiikaamassa tätä peliä. Tää vaikuttaa oikeasti tosi mielenkiintoiselle. Ja katsotaan, jos tästä saadaan toinenkin jakso tehtyä, jos vain niin kuin mä löydän nyt sen auton ja pääsee sillä lailla saa palat loksahtamaan kohdilleensa, jotta tässä vielä on tekemistä, niin voi tehdä tästä toisenkin jakson. Tämä on ihan oikeasti yllättävän mielenkiintoinen peli, vaikka nyt onkin vähän tällainen mikä on. Mutta kiitoksia kaikille ja moi moi!